doubles normal. Double normal. Normal. Laitan nyt taas kuvaussoftan päälle. Sit jos tulee tätä hauskaa, niin nekin vaikka ottan. Mä en jaksa kuvaa enempää. Täällä on Zero Two. Damn. Onks toi niinku toi DR tarkoitettu niinku joksku vitun mikä toi oli? Dreamix. En mä tiedä. Soundit on hiljaisella, kun mä tein äsken sitä introa. Onks se jotain coolia? Näytä jotain coolia. Oi juma, miten sä tohon pystyit? Testaa sie. Testaa. Käs testaa. Haluan nähdä, kun sä teet sen. Se oli mahdollinen hyppy. Mitä? I cannot aid you right now. There is an intense situation. Please open this. Yes. Glow in the dark. Ouch. Yeah. Sä et liimaston kiinni. Ow. Yeah. Mit? Beautiful maisema. No missä on mun rinne? Have you used a fork No. to put some air? There's some stuff like twisted. Osku, voit sä auttaa Jenni avataan yhden pornukan? Joo, voin. Hyvä. Tuu tänne. Tavoittelaamme henkilöön ei juuri nyt saada yhteyttä. I will come help you, man. Eikä Kuoliks sä? Mä selvisin. Sun laava tappoi ton toisen melkein. Haluaks tappaa? Hyvä. Ole hyvä. Nice. My plan worked out. Yes, your plan Mut sä blokkasit mun laavan, mä en saanut sitä takas pukettiin. I'm britti, sorry, very sorry, bit. Eikä mitä vittu. Olen hyvin pahoillani. Hetkonen. Minun knockback 1 onkin. He missä ajan vetää? Se oli sulla. Mä sain bovin, mutta tulee vaan arveita. Ota tossa. Thanks. Hei. Mennään tänne päin ja sit koitetaan pieneltä etäisyydeltä saada toi timanttihomma meidän bovel pois. Tuolla alhaalla on porukkaa. Täällä on sitten 1 timanttihomma. Lähdetään taas hakkaa tämä ukkeli. Varo. Au! Povi. Mä pelottaa, että se timanttia ja tulee tuolta alhaalta kohta takas. No ei kaistu. Älä tuhlaa arvet. Okay. Mennään vaan alas hakkaamaan se vai? Mä oon aika lovi, ota toista mennään. Knockback 1 000 000. Mun miekka meni rikki. Miten toi ei osunut? Vitun nössö. Oisko voitto tänään meidän?
siellä on yksi timanttihomma, niin en usko. Trip to heaven ho, up, down, to fro. Kuoliks sä? Joo, miten vitussa se niinku tuo, miten hemmetissä se pääsi niinku siihen yläpuolelle? Mä niinku sitä mietin. Aa. Aha, joo, täältä. Trip to heaven ho, up, down, to... Mulla ei oo miakkaa kädessä, mitä ihmettä. Se timantti putos. Se idiootti putosi. Sulla on hyvät chanssit hakata, siis sillä on vähemmän Toisen armoria. Jep, mut sillä on 6 HP, 3 HP. Hyppää vaan ja hakkaa se. Mä osuin sitä kerran, miten se ei kuollut? Et sä osannut. Keke. Yes, GG. Ja nyt on aika jäinen paikka. Aha. Joo. Mä tykkään tosta mun jääjutusta. Joo. Ei se mitenkään hirveän hienoa, mutta se on hauska. Joo, meillä on taas Mandalorian, niin meillä on Technoblade. Technoblade. Ei muuta ihmeellistä. Se jäät vissiin taas ylös. Jep. Mäkin jään. Okei, mä tuun kohta ylös ennen. Mä meinaan katsoa, jos täältä löytyisikö lisää arroja vaikka. Nyt on sulle samalla aseen. Putosiks se? Hei, tänne tulee ihminen. Mut se putos voidiin. Nyt se kaveri tulee tänne, ei tukkaa. Vittu. Ainakaan toi jälkeen. Vittu se äijä paskoo housua ajatellessaan mua. Ai sä oot alhaalla. Joo, mä putosin äsken. Sinne menee yksi idio. Ota tästä vähän tollanen ja tollanen. Joo. Tossa takana. Täällä ylhäällä. Musta tuntuu, että sä tossa lähtee... Ota. Voitko nyt herran jumala ottaa ne? No en. Ainakaan nyt. Okei. Aina vaan. Tossa. Oh! Mitä? Aha. Hitto mikä kyrvän sun. Örppi. Tää on 3 tuntia tässä pelissä. Sillä jäät yli 4 HP. Tää on Legend of Zelda. Mä en tiedä mikä ton idiootin nimi on. Okei. Ihme kyllä ei muita. Täällä on Jojo Ramirez. Ramirez. Ramierda. Ramirez. Ramierda. Lamamberg. Jos joku tulee meidän Vittu toi. Mut mikä se kitti on, mistä saa niitä time warp-perlejä? En mä tiedä. No kun mä en löydä sitä mistään, mut sit kaikilla muilla on se. Anna mä menen, koska mulla on korruptettu. Jaa, vittu. Joo, me saatiin mahdollisia liittolaisia. Se yritti pudottaa sua just äsken. Vasemmalla puolella. Se yritti just pudottaa sut tyhmä. Aha. No, mä ihmeen kaupalla kyllä selvisin sen rökityksestä. Mä kassutun sun perässä. Se jahtaa mua. Aika mulkkumainen. Se jahtaa mua. Ja sua jahtaa joku. Ei mua näis kiinni.
Hei tyypit, mua ei kiinnosta bisnes teidän kanssa. Mä Kassu. haluun vaan... Kassu. vaan... Sun selkä. Ihanko totta vittu? Ois turpeen Liva hakkaa. 2004. Ois turpeen hakkaa. No mä saatus. No mä hakkasinkin sitä, mut kun äijällä on se taas se vitun... En mä tiedä edes. Mä en jaksa joka kierros valittaa samoista paskoista. Kuolit se. Kuolit. Kuoli sille samalle tyypille. Joo. Täällä on Mexican Täällä on kaksi Dreamia. Joo, Mexican toinen Dream. on Mexican Dream ja toinen on Techno Dream. Tälläkin toinen puoli on Technoblade, toinen puoli Dream. Joo vittu, täällä on 2 Dreamia ja 1 puolikas Dreami. Ja, Miksi? jonka toinen puoli on Technoblade. Niin. Ja sitten täällä on Tommy Init. Mä vihaan Dream-fänejä. Täällä on kans Tommy Init. Joo. Vittu Dreamsta niitä haisee pähkinöiltä ja paskalta. Ja niin on pienet pipelit. Ei hei. No ei, se oli vitsi. Arvostamme kaikkia. Kaikki Bad Boy Halout fanit sit vai se muffineilta. Aivan. Tää yläkerta on meidän. Kaikki Sapnap-fanit haisee eukalyptukselta. Ai minne sä menit? On täällä Täällä on joku tyyppi, kuka haluu selvästikin kuolla. Vittu äijäkin knockbackässä mun selkää, sitä mä menisin kuolla. Joo. Otas vähän armoria. Kiitän. Pritketäänkö tonne keskipaikkaan? Joo, britketään vaan. Vittu. Mä selvisin. Joo. Miten vittu mä selvisin tosta? Se tyyppi, joka tappoi mut. Niin se vaan putos ite voidiin. Vittu mikä Bad Boy Halo fan. No ei. Se oli vitsi. Enemmänkin vaan faggot. Saatana James Charles fani. Tuommoiset tyypit niinku, ne näyttää, tai niinku ne käyttäytyy joku James Charles. Hi sister! Ei toi on pikemminkin Charlie D'Amelio fanit. Charlie D'Amelio. Enemmänkin Charlie D'Amelio simppaa, jos ne 40-vuotiaat tyypit, vaikka Charlie on 16. Jep. Aika pelottavaa, että alaikäisellä tytöllä on maailman vittu suosituin TikTok-käyttäjä. Ei se oo enää vissiin suosituin kai. Hei Rölli, mitä? Mitä sanoit? En kuvaa. Ja mitä asiaa? Tiedän. Oskun pitää lopettaa puolen tunnin päästä. Paljon kello? Ja muutenkin. Mä pelaan tän jälkeen vissiin vielä 1 matsin. Sen jälkeen mä menen jatkaa sitä editointia. Mitä vittua? Äijä! Kinda fucked up. Ai siis miksi sä pelaat vaan 1 matsin? Joo, mä pelaan vielä tän matsin. Sitten mä haluan editoida sitä videota. Munkin pitää tehdä jotain muuta kuin olla koneella. Niin mä haluan saada sitä videota vähän enemmän valmiiksi. Kun en mä sitä pelkästään leikkaa, mä myöskin lisään siitä jotain pientä musiikkia taustalle. Ehkä. Miten sitä pystyis lisäämään taustalle? No siis lisäämällä. Ja YouTubesta löytyy tutoriaaleja. Mä aika lailla ite vaan opettelin sen, koska se on aika helppoa. Maitoa? Miksi sä maitoa tuhlaat, Rölli? No mut sait sä luvan juoda maitoa?
Power 1. Niin mä just sanoin. Ai saiko se Power 1 sun bovi? Ei kun mulla on siis aina mun povis ollut semmonen. Ei kun niin sä saat muutenkin Power 2 seuraavaksi. Jos saat 3 tappoa povilla. No ei se Vai tee kun onks yli sulla- puolta enemmän vaan lämää semmonen poveri. Vai onks sulla se kitti? Ei oo vielä. Mitä rölli? Ei paha. Let's go. Miten niin jos kun matkii Dreamia? Ei speedrunnaaminen oo mikään Dreamin matkiminen. Vitu peruna. Vitun peruna. Saatanan telepappi. Okei. Mitä helvetissä toi niinku... Mikä logiikka? No voidaan me vielä yksi pelata. Niin mitä Rölli muuta sä haluaisit tehdä munkaan? Mitä sä Rölli haluat tehdä munkaan, jos sä kerta haluat, että mä menen pois mun koneelta? Täällä on taas 2 Dreamia. Ja George on found musta. Eli sä Rölli haluat pois mut koneelta, jotta sä voit mennä koneelle. No Johan. Mitä sä tässä sanot? Et sä sanoit, kassu. Ja Rölli, äiti muutenkin sanoi, että sä et sä mennä tänne tietokoneelle ollenkaan. No ei kyllä ole. Niin mä teenkin jotain muutakin. Mulla ei oo asetta. Tässä on sulle Iron Sword. Niin, nyt mulla on armoria ja miekka. Okei. Easy voitto. Tai siis Trick. ei voitto. Even how up, down, to and fro. Nyt sä voit mennä kuvaa sitä, koska mä varmaan kuolen kohta. Okei, mä disconnectaan siitä tapauksesta. Me voidaan silti olla kyllä samassa puhelussa, että... Joo. Ei! Vitun neekerin palikana, saatana.